Näinhän siinä on käynyt sitten, että Videopukin joulukalenteri Videotunturilta Videospace-kanavalla on saanut jo, päässyt jo niin kuin puoleen väliin sitten siitä, että tota, no niin, tässä ollaan jo numero, luukussa numero 12. Ai, mitähän tästä löytyy? Pidot sen, kun paranee. Viimeksi oli tämmönen vuokrakasetti kuin Tuhon päivät, mikä löytyy täältä Jyrin pistämästä laatikosta sitten, että se on Agent International, mutta elokuva, jota en ole katsonut, mutta tuskin maltan odottaa, mitä luukussa 12 on sitten, koska täällä näkyy olevan jälleen kerran isokoppasta VHS oikein hienossa kultakääreessä sitten, että tähän on oikeasti panostettu. Tämä on varmasti todellinen kultakimpale kyllä. Nyt on aika avata tämä hieno paketti. Mitä täältä löytyykään? Löytyykö sieltä kultaa vai onko se katin kultaa? Siellä on Taylorin iskujoukko. Mikäs? No mitä? Robbery-niminen elokuva. Tämä on vuodelta 1985 ja tässä sanotaan, että voimakas toiminta-elokuva erikoissotilaista, jotka suorittavat täydellisen kaappauksen. Jaha, huolellisesti suunnitelussa taitavassa toteutuksessa operaatiossa kuusi miestä ryöstää noin 5 miljoonan dollarin herrasmiesklubin pyhien seinien sisältä. Nämä kuusi miestä olivat ennen läheinen ja tiivis ryhmä armeijan erikoisjoukossa. Vietnamin sodan jälkeen miesten tiet kuitenkin erkanivat. Erottuaan armeijasta heidän entinen johtajansa Major Taylor tekee loistavan ryöstösuunnitelman. Hän kasaa vanhan ryhmänsä jälleen kokoon keikkaa varten. Etsivät Joy Pearson ja Keith Murray alkavat selvittää ryöstöä, joka tuntuu olevan viisaisin heidän kohdalle sattunut tapaus. Taylorin iskujoukko on yllättäviä käänteitä täynnä oleva toiminta-elokuva. Jaha. En ole kyllä koskaan kuullut tämmöisestä elokuvasta. Tämä voi olla taas joku TV-tuotanto sitten. Directed ja produced by Michael Thornhill ja pääosissa John Sherin, Tony Rickards, Tim Hughes ja Simon Chilvers. Joo. Kansi nyt, no ihan ok, ei nyt mikään koti ole kerrottava. Ja täytyy sanoa, että tämä Esseltä kertakaltinen, siinä on tietysti poikkeuksia, mutta yleensä on vähän tämmönen tylsä sarja kyllä tämä Esselten keltakantinen sitten, mutta tämä nyt on tämmönen luukku tällä kertaa sitten. Kerro ihmeessä, jos oot joskus nähnyt tämän Taylorin iskujoukon sitten. Tämä on mulle ihan kuule ennen kuulumata filmi. Se on, vittu, taas parilla. Se on huomioitava, että tässä ei ole noita elokuvatarkastamon näitä K16-tarroja. Tää on silloin, siinä tapauksessa tää on julkaistu ennen videolakia, eli mä veikkasin, että tää on oikeasti tullut pihalle 85, 86, 87 sitten tää. Että sitä en tiedä, miksei tähän ole noita tarroja liimattu. Yleensä se varmaan tarkoittaa sitä, että ei ole vaan jaksettu. No, joskus se saattaa tarkoittaa sitä, että tämän ikäraja on sitten K18 elokuva tarkasta, mutta mä vähän epäilen kyllä, että tää ei oo niitä filmejä. Tässä on lukee, että ikäraja suositus K16 on tää, että tää on vähän semmonen, onko tää joku brittielokuva, tässä näyttelee, tuossa näyttää olevan toi tuttu äijä, mä en tiedä kuinka hyvin se kameran näkyy, mutta toi on monessa brittifilmissä toi äijä sitten, että joo, tämmönen. Voimakas toiminta-elokuva erikoissotilaista oli kyseessä tällä kertaa sitten. Melkeinpä sopii hyvin edellisen kanssa Tuhon päivät ja Taylorin iskujoukko, niin tässä on semmonen dynaaminen duo, joka varmaankin lähtee sitten arpajaisissa eteenpäin, koska videopukki pistää näitä tämmösiä lahjusfilmejä sitten aina silloin tällöin pistää arpajaisissa eteenpäin, että kannattaa seurata kanavaa ja pistää kanava tilaukseen, jos ei ole vielä kanava tilattu, joo. Hei, minä kiitän, että jaksoit katsella tämänkin joulukalenterin jaksoja. Huomenna on sitten 13. päivä, että onko silloin sitten jotain poikkeuksellista vai onko sama meininki jatkuu, mutta varmaan on ainakin se, että pidot sen kun paranee, kun joulu tässä lähestyy perskalle sentään. Kiitoksia kaikille kanavan jäsenille ja tilaajille ja katsojille ja erityisesti sitten sinne kotikatsomoon, jos siellä katselee toi Jyri sitten, joka paketin on tänne lähettänyt sitten unboxattavaksi lahjoituksena. Uhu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